Tervetuloa tähän vihdoinkin tähän Päätä TV Tokaa podcastiin. Me ollaan ei audio versio. Kuka oli ennen mua? Tero Karhu asemasta saa. Ja eli niin kuin huomaatte, niin Aki Riihilä tätä vieraan tänään. Ja me ollaan itse asiassa Talihallin mikä hieronta kysyä. Hieroma-instituutti. Kyllä. Ei audio versiossa kuulu, mutta saatte nähdä sitten videossa. Mutta mitä Saki, mitä kuuluu? Aika kiireinen ja hyvä meininki. Katsoo, meillä oli viime vuosi meni sen verran pitkäksi, että päästiin toisaalta hyviltä jalansijoilta tekemään tätä vuotta, mutta me on saatu tuossa viimeisen 3 vuoden aikana aika isoja palikoita kohdalle, niin nyt tuntuu, että päästään tekemään itse asiaa. Että tämä on muuten on ollut ihan niin kuin perusteiden luomista, että on kuitenkin lähdetty aika niin kuin, sanotaan niin, ihan sieltä perusteista rakentamaan. No, se oli ihan hyvä alustus sinänsä, että siitähän just tänään olisi tarkoitus keskustellakin. No niin. Että vähän tästä isosta kuvasta ja millaiseksi sitä klubia nyt halutaan kehittää ja mitä se vaatii ja mitä mahdollisuuksia ja haasteita tässä on ja niin edelleen. Ei nyt jauheta ihan liikaa tästä tämänhetkisestä tilanteesta itsessään. Ellei sulla nyt ole jotain sydämellä paljastettavaa tässä. No sanotaan, että kyllä sen verran voi paljastaa, että kyllä 2 viikon sisällä on uskon, että meillä on niin kuin joukkoja alkaa olla jotakuinkin se, mitä kyllä me on suurin piirtein tiedossa ne mitä me, minkälaiset pelaajat ja ketkä pelaajat tulee olemaan. Niin sitten toivotaan, että päästään niitä kasassa. Uskallatko tai osaatko avata mitenkään tätä Japani-kuvioa tässä, että onko siellä tulossa jotain uutta uutista siihen liittyen? Kyllä, 2 viikkoa tässä on aikaa jäänyt, ja ihmiset katsotaan, kun rullaa tätä teidän podcastia. Niin, kyllä. Mutta siis ilman muuta, että me ollaan meidän niin kuin tällaisella taloudellisilla edellytyksillä ja resursseilla, niin Euroopan markkinalla me ollaan 4, 5, 6, jotka pääsee valitsemaan. Ja Afrikassa ja Etelä-Amerikassa me ollaan aika myöhässä, mutta sitten on sellaisia markkinoita, jotka on, johon meitä isommat seurat ei välttämättä mene tai osaa mennä. Ja me tietenkin osataan löytää ehkä sieltä sellaisia kulmia, missä muut on ollut vähän vaikeampia. Ja, siellä on laadukkaita pelaajia, jos löydetään oikeat. Ja kyllä kieltämättä meillä on siellä muitakin intressejä, jotka varmasti niin kuin, tulee lähiviikkoina niin esille myös kanssa. Okei. Eli joudutte odottaa vielä hetken. Niin, mutta se on yleensä aina niin, että asiat pitää olla sillä tavalla, että niitä on kiva kertoa, kun on kaikki kohdillaan. Ja kaikki mitä tehdään, niin menee satsaa siihen, että me löydetään keinoja, millä me voidaan satsata meidän urheilullisen menestymisen paremmin. Sitähän se on, että me saadaan tarpeeksi laadukkaita pelaajia ja että menee aina se urheilullinen kulma edellä. Ja miten me saadaan tarpeeksi laadukkaita pelaajia, niin se ehkä ne vanhat menetelmät ei tällä hetkellä enää niin onnistu. Musta me ollaan Suomessa vielä rajoittuneita siitä, miten urheiluseuraa voi ja pitää rakentaa. Että me ollaan jääty johonkin kuoppa-aikaan huomattu, että maailman ympärillä on muuttunut. Ja me yritetään päästä siitä pois ja se, että me pärjätään niissä kekkereissä, missä me halutaan pärjää. Se vaatii myös sitä, että me tehdään asiat pikkasen eri lailla kuin aikaisemmin tehty ja uskalletaan tehdä vähän notkemmin. Välillä voi mennä vinoon, mutta tämän kuvion suhteen mulla on niin kuin äärimmäisen hyvä fiilis. Okei. Ja tietysti siinäkin, että kun tavallaan klubissa nyt on sen verran hyvät pohjat, missä on helpompi ehkä lähteä kokeilemaan jotain tuommoista vähän niin kuin, mitä mä sanoisin, epäortodoksista. Ei varmaan. Varmaan uskontoja on monia, mutta mä en lähde mihinkään sellaiseen, joka ei itse maksa itseään takas ja tuo jotain lisäarvoa. Ja sit jos sä näet, että joku lähtee mennä vinoon, niin sit se pannaan heti poikki. Niinhän se pitää mennä. Et täysin niin kuin realisti siinä, että mikä meidän niin kuin, missä kokonaisuudessa me ollaan ja eletään, joka takia niin tämän seuran niin kuin, toimintaa ja historiaa pitää kunnioittaa ja sitten löytää vain sellaisia palasia, jotka tuo siihen jotain lisää. Aivan. Mutta hei, tosiaan viime kausi oli nyt urheilullisesti ihan kiva ja hauska siinä lohkovaiheessa ja kaikkea muuta. Se oli tuloksellisesti hyvä pelillisesti, se ei ollut mun mielestä. Siis periaatteessa ihan samaa mieltä, mutta siis jos miettii, niin
päästiin sinne lohkoihin, mihin nyt on haluttu niin pitkään. Ja se on hyvä, koska musta se on niin se iso vaara, että ihmiset tulee vauhtisokeus tai että jos me niin esimerkiksi valitetaan itsellemme, että totuus on se, että kun mekin esimerkiksi mietittiin, että päävalmentajan kanssa analysoitiin viime kautta, niin todella, että toimintaa pystytään parantamaan aivan todellakin paljon. Mm. Peli pystytään parantamaan paljon. Parannaks meidän tulokset, niin on jopa todennäköistä, että ne ei välttämättä ole yhtä hyviä. Mutta siihen tähdätään, että ne on jo, että meidän toiminta paranee joka vuosi. Ja siitä mä oon täysin vakuuttunut, että meillä on tänä vuonna erinomainen joukko ja meidän toiminta on hyvää. Ja meillä on, niin kun ne on edellytykset siihen, että me pärjätään uudemman kerran. On niin kuin sillä tasolla, että me ei jälkää mitään kiveä kääntämään, ettei me näin olisi. Aivan. Tuossakin niin kuin sanoin, niin se on ehkä ihan hyvä tiedostaa se, että niin, kuitenkin se ei ole mitenkään niin kuin vieläkään sen todennäköisempää ikään kuin se, että nyt mennään tšämppäriin kävelemällä. Ei ole. Tota, meidän pitää niin kuin uskaltaa tietysti katsoa eteenpäin ja uskaltaa rakentaa joukkoa tai seuraa, mutta samaan aikaan meidän pitää hyväksyä ne realiteetit ja ymmärtää, että tämä seura on ollut täällä näin niin kuin reilusti yli 100 vuotta ja se pitää olla seurat 100 vuotta. Ja me pitää joka vuosi tehdä ottaa niitä maltillisia, systemaattisia, hyviä steppejä siihen suuntaan, että ne meidän onnistumisen edellytykset kasvaa joka vuosi. Me ollaan uskollisia sille meidän omalle toiminnalle, me satsataan olosuhteisiin, junioritoimintaan. Sitten me haetaan niitä pikkusia ekstroja sieltä sun täältä, jotka voi auttaa meitä sitten myös ykkösjoukkuetta menestymään. Ja meillä on ihan selkeä, kun katsoo VM-strategiaa, se on ollut hyvin onnistunut viimeiset 3 vuotta. Ja katsoo 3 vuotta eteenpäin, niin siellä on tiettyjä elementtejä, jotka on todettu, että nyt ne on niin business as usual, vaikka niin olosuhteet. Me ollaan rakennettu viimeisen 5 vuoden aikana niin 2 hallia, 4 teknologikenttää. Me ollaan rakennettu loistavat fasiliteetit meidän stadionin pelaajille, kuntosalit tai testausasemat tai muut, jotka niin kuin auttaa sitä päivittäisessä toiminnassa. Ja sitten meillä on ne, missä meillä tietysti on niin kuin nyt tekemistä, niin on meidän junioriputkessa on vielä hirveän paljon tekemistä. Sitten meidän yksi strateginen seuraavan 3 vuoden niin kuin pääteema on, että miten me nostetaan niin kuin yleisökeskiarvoa niin kuin merkittävästi. Joka tarkoittaa sitä, että miten me palvellaan asiakkaita, minkälaiset on stadion fasiliteetit ja mikä se ottelutapahtuma on tapahtumana. Siihen mä just olinkin sanomassa, että sanoit, että pelaajilla on hyvät fasiliteetit, mutta katsojilla ne ei välttämättä ihan niin, täydelliset olekaan, mutta osaatko kertoa mitään konkreettista, mitä nyt on tulossa uutta esimerkiksi tällä kaudella? Joo. Ja siis kaikkihan on totta kai suhteellista, että mihin verrataan. Se on ihan selvä asia, että jos yksi syy, minkä takia ihmiset ei tule peleen, on, että kokee, että jonoja on liikaa fasiliteetti, niin olisi sitten isossa mittakaavassa oikein tai väärin, jos ihmiset on sitä mieltä, niin silloin se pitää tehdä jotain. Ja jos katsoo tavallaan siinäkin, niin meillä on tullut tiettyjä asioita, että me on uusittu kaikki kioskit, niin kun katsotaan taaksepäin ensiksi, niin tietenkin uusittu kioskipisteet, tullut skriiniä, ledilaitoa on tehty HIK-graffitteja ja maalauksia ja vuosiluku on tuotu historiaa stadionille. Samaan aikaan niin me ollaan yritetty koko ajan manageroida meidän ravintoloitsijaa niin, että se toimisi paremmin, jono olisi vähemmän. Voi totta kai sanoa, koska yleisömäärät on ollut mitä on ollut ja pallot on ollut ehkä parempaa kuin aikaisemmin, ei vieläkään niin kuin sillä tasolla, niin se tarkoittaa, että ehkä ei siinä täysin onnistuttu. No, jos ajatellaan näitä, niin tietenkin viime vuonna siirrettiin fanikatsomisen keskelle, otettiin mahdollisimman paljon penkkejä pois. Tänä vuonna koko eteläkatsomun penkit uusitaan, eli siihen ennen kauden alkuun siihen tulee näitä taittopenkejä, että ne on ylä- ja alatilassa. No siniset. Oikein, pitkä taistelun jälkeen sanotaan, että sitä muistaa myös se, että me ei omisteta stadionia eikä kentän pintaa, vaan sen omistaa joku muu, jolloin me yritetään vaikuttaa kaikille teille. Meillä on joka vuosi projekti myös eteläpäivän kattamiseksi, jolloin se parannisi oleellisesti ja palvelut pystyisi tekemään eri lailla. Mutta sitten me tulen vielä tuohon noin, siis kentän pinta vaihdetaan ennen kauden alkua. Me tehdään aika paljon remonttia nyt, me uusitaan kaikki ja me tuli hyvä yhteistyökumppani Carlsberg siinä, joka haluaa satsata yleisön viihtyvyystiloihin. Et se on se yksi suurimpia syitä, minkä takia me haluttiin myös heidän kanssa tehdä, on se, että me yritetään saada heidän kanssaan niitä viihtyvämmäksi
toimivammaksi. Mm. Totta kai se on yhteistyö ja vuorovaikutus myös fanien kanssa ja siitä, että ne saadaan toimivaksi. Ja, sille, miten stadion on rakennettu, me ei hirveästi maheta, mutta ei ruveta valittaa ja jossittelee, vaan ruvetaan tekemään töitä sen suhteen, että me saadaan pikkuhiljaa asioita paremman suuntaan. Aivan. Niin siitä on tosiaan pakko nyt kysyä, että onko siinä tapahtunut mitään uutta siinä päivän kattamisjutussa? No se on joka vuosi, se on Hestasta hakee joka vuosi. Mm. Ekana vuonna jäi ensimmäiselle metrille, tokana vuonna pääsi kakkosvaiheeseen ja toivottavasti ensi vuonna niin menee OKM:ssäkin läpi, että ne kolme porras pitää mennä eteenpäin. Ja se on, siinä meidän vaikuttamismahdollisuus loppuu siihen, että me ollaan tehty se projekti. Että, aivan. Mitäs muuten, nyt kun HIFK tulee kans tuonne stadionille, niin miten se vaikuttaa periaatteessa, että, tai miten se toimii se juttu, että periaatteessa klubi on kuitenkin käsittääkseni päävuokralaisena siinä? Niin, tai siis, mutta, nyt, vai miten se niin kuin, se hommataan? Joo, siis ehkä HSM Oy, joka on niin, tietenkin HJK:n 100% tytäryhtiö, niin on, on vuokraa myös, joka on niin kuin järkevää siinä mielessä, että tämähän on ihan hyvä, että me saadaan niin kuin pääkaupunkiseudun derby. Ja myös tärkeää on, että siinä kunnioitetaan niin kuin seuroja ja niiden perinteitä ja ajatuksia. Ehkä siis ajatus on niin, että HJK on niin kuin aina ollut klubin päädyssä ja sitten omiin ottelutapahtumiinsa, niin IFK saa sitten sen pohjoispäädyn ja eteläpäätyä ei ole silloin käytössä. Ja, eli pohjois, itä ja ravintolakatsoma heidän peleissään käytössä. Ja sitten palauttaa siihen kuntoon, kun se on ollut vuokrattavissa, niin kuin HJK:kin on tehnyt. Okei, niin. Joo, eikä sitä mä mietin, just kun tätä kuitenkin Suomella on yritetty vähän niin kuin klubistaa just näillä kaiken maailman, niin, mitä se nyt toi äsken tuossa esiin, niin että miten se nyt toimii. No, se kun heillä on päiväksi vuokrattu, niin totta kai he saa sen päivän aikana tehdä mitä he haluavat. Se on heidän vuokraaminen se oikein se, mutta tietenkin meillä on paljon muitakin tapahtumia ja muuta, mutta sen päivän ajan he saavat siellä tehdä niissä raameissa, mitkä on. Mutta ne on ihan varmasti ne raamit sellaisia, että klubilla ja klubi kannattelee niitä vastaan. Olisi tarpeeksi poliittisesti vastata. Mitäs muuten sanoin? Sulla oli selkeästi joku pelkotien kysynyt. Ei, mä miettin vaan, mitä mä muotoilen, että mitäs on muuten omat fiilikset tuosta HIFK:n noususta kautta, että miten sitä pystyttäisiin hyödyntämään? No ei, siis mun mielestä on loistava. Derbypelit ja katsomot täyteen, hyvä meininki, jalkapallo tunnetta, elämyksiä. Ja niin se pitääkin olla. Ja se, että meillä on niinku kilpailu siinä oman nurkan takana, niin sehän on hyvä asia. Että en mä tiedä, no kuitenkin itse kun miettii pelaajana, niin derbypelit tai vaikka kannattajana, niin nehän on parhaat. Kuitenkin sulla on se omat värit ja vastustajan värit. Ja me tehdään tietenkin kaikkemme, että seuraavasta 107 vuotta me tullaan ykkösenä sivuun. Kyllä tämä oikeasti sekä meidän toiminta että yleisen yleisömäärä tai ehkä kaipaa sitä, että tulee jännitteitä, tulee tunnetta, tulee niinku sitä paloa siihen omiin väreihin. Ja musta se on ihan hyvä asia, kunhan se tulee terveellä tavalla ulos. Ja itse asiassa tuommoinen niin me vastaan he asetelman tietysti aina ruokkii sitä omaakin yhtenäisyyttä ikään kuin, niin mä olin just tullut seuraavaksi siihen, että mitä sulle tarkoittaa klubilaisuus? Että onko se niin jonkinnäköinen brändi vai pystyisikö sitä jotenkin niin helppoja kysymyksiä? No, toi on erittäin hyvä kysymys, mutta mä oon enemmän niin kuin sellainen, että mä niin kuin periaatteen ja tunteen ihminen. Brändit on joku luo jonkun mielikuva ja muuta. Ei se jää niinkään, niin siis totta kai, mutta mä oon 6-vuotiaana mennyt HJK:n kannattajana treeneihin ja HJK on mun joukkue. Se on ollut silloin, kun mä olin ulkomailla, se oli mun joukkue, kun tuli Suomeen, se on mun joukkue. Ja niin kuin olin mä tässä seurassa tai en, niin se on mun joukkue. Ja niinhän se kuuluukin olla. Ja mä tiedän, että kun mun poika kasvaa, niin se on HJK, on se joukkue. Ja se oli mun isän joukkue, vaikka ei ole Helsingissä kotoisin mun faija. Se on meidän yhteinen juttu, se on se mitä me eletään. Se on ehkä enemmän niin kuin
sellainen että ja kaikki on joku. Joo, okay. Kaikki lisäksi on vielä niin kuin hieno asia, että on jotain missä kokee yhteisöllisyyttä, kokee kuuluvuutta monella eri tasolla. Mä oon pystynyt kokemaan sitä junioripelaajana, mä oon pystynyt kokemaan sitä pelaajana, fanina, toimihenkilönä. Mä pystyn kokemaan sitä vielä eläkeläisenä, sitten joku päivä kun musta tulee eläkeläinen varmaan aika pian. ja kummisetänä kaikkea. Niin se on niin monta eri tasoa, joka klubin vahvuus, me ei oikein itsekään ole ymmärretty, että joka päivä 2500 juniori ympäri Helsinki laittaa sinivalkoinen paino päälle. Mä oon ollut, niillä on se silmässä se. Kyllä, mutta se olikin, mihin mä olin tulossa oikeastaan seuraavaksi, että ollaanko me onnistuttu hyödyntää sitä kaikkea potentiaalia? No ei lähelle, siinä se oli ihan alkutekijöissä. Se on ihan selvästi. Se on sitä myös tarkoitinkin, että mitä me saada sitä hyödyntää? On viisasten kivää tähän. Ei, mutta mehän tehdään koko ajan, mutta on todettu myös se, että jos me yritetään heti, että kaikki on niin kuin valmis maailmassa, se ei ikinä onnistu. Silloin me tehdään niin kuin kaikki puolitein. Mä ajattelin, että yritetään jättää yksi asia kerrallaan kuntoon. Ja sitä, että sehän on mieti kuinka monta 10 000 pelaajaa ja vanhempaa on ollut klubin kanssa aktiivisesti tekemisessä ja ne ei löydä katsomoa. Miten me löydetään ne katsomoa? Miten me saadaan aina se yksi ryhmä lisää sinne, joka kokee sen omaksi? Miten me saadaan ne ihmiset, jotka nyt laittaa hoikopelipainoja kokemaan, että ne haluaa tulla katsomaan myös sinne Sonera Stadionille niin kuin meidän peliä? Ja sitten ette kai tulee sen tunteen kautta, se kokee sitä kautta, että ne kaikki kokee olevansa yhtä. Se kokee myös se, että meidän aktiivinen vuorovaikutus fanien kanssa, kausikorttilaisten kanssa, että ne kokee, että ne pystyy vaikuttamaan. Ja siinä on paljon tekijä. Ne on alkuun pieniä tekoja, ja sitten kun niitä on tarpeeksi niitä pieniä tekoja, niin silloin se vasta niin kuin tulee siihen, että meillä on iso massa, jotka sitten haluaa myös. Ne kokee siitä yhteisöllisesti, kun tulee niin sitova voima, niin kuin faneilla on jo. Sitten siellä on monta erilaista porukkaa, jotka kokee sen niin omaksi jutukseen, ja se on hyvä asia. Aivan. Mutta siis potentiaali mehän on ihan alkutekijöissä vielä. Että me ollaan kuitenkin, vaikka me ollaan tullut menestys, niin ollaan me kuitenkin vielä sellainen nukkuva karvo. Totta. Ja ehkä se on Suomessa kokonaisuutenakin aika pikku lastenkengissä vielä niin kuin putiskulttuurin päätänsä. Tämä oli itse asiassa hyvä tämä mainos, mikä nyt on tämä Dösarin mainos. Siinä olet jalkapallokulttuuri. No, niinhän se on. Kun sä mietit sitä, että okei, jalkapallokulttuuri on monta eri tasoja, mutta jokainen kokee sen omalla tavallaan. Ja ne, jotka tulee sinne, ottaa sen, että osa kokee sen niin kuin siinä meiningissä, että ne haluaa tulla sinne laululla, osa haluaa ostaa kausikortin. Ja se on niin kuin, mutta joka tapauksessa se on niin kuin ihmisistä. Niin. Ihmiset se lähtee. Ei se ole mikään niin kuin ylhäältä tulevaa. Ei itse kukaan muu meille tule tekemään. Kyllä HJK:n kuitenkin ihan edelläkävijä näissä, mitä me tehdään ja siinä, että mehän kuitenkin meidän kaikkien työntekijöiden, mukaan lukee minä, niin työajasta, niin vähintään 33%, 1/3 menee siihen, että me yritetään miettiä, miten me voidaan tehdä asiakkaille, faneille ja muuten, miten me vastataan kysymyksiin ja muihin. Ja vaikka me ei aina ehitäisi kaikkea, pystytä kaikkea toteuttamaan, niin kyllä meillä on niin kuin halu tehdä se, että me käytetään kuitenkin paljon siihen aikaa ja välillä, varsinkin niin kuin ajattelin aikaisempina vuosina, oli monta kertaa sitten tulee sellainen niin kuin ikävä tunne, kun sä halusit tehdä niin paljon ennen, mutta ei sitten yksinkertaisesti vaan niin kuin koet, että jos me yritetään nyt nämä kaikki asiat tehdä, niin tehdään ne kaikki huonosti, tehdään pikkuhiljaa asioita. Ja niin kauan niitä tekee systemaattisesti yksi palanen kerrallaan kohdalle, sekä urheilupuolella, faniin liittyvien puolella, organisaatiopuolella, niin silloin meillä on niin kuin sauma systemaattisesti kohota pikkuhiljaa sinne taas. Jos me yritetään saada isoa loikkaa kerralla, niin sit levii kuin jokiseen tämä homma. Palaan sen verran vielä tähän klubilaisuuteen ja näin edelleen. Klubissa mielestä on ollut vähän jotenkin, mitä mä sanoisin, niin kuin liian etäinen tai jotenkin liian semmoinen kylmä, tai mä en sano selittää, jos me ollaan tehty erilaisia kyselyjä ja muita, ja jos ajatellaan niin kuin suurta yleisöä, niin kyllä. Jos ajatellaan ihan pelkästään niin kuin niitä junioriperheitä, niin ei ne koe. Ei se, kokeeko se Kannelmäen 9-vuotias poika, että se on se sama joukko, kun on Sonera Stadionilla pelaa, niin ei siinäkään olla onnistuttu täysin ja ilman muuta. Ja mä toivon, että
kuitenkin on huomioitu se, että me ollaan hyvin aktiivisia nyt, niin olisi sitten sosiaalinen media tai uutiskirje tai meidän web-sivut tai mikä tahansa, että me yritetään tehdä niin kuin sellaisia interaktiivisia osuuksia että niin kuin ihmisten kanssa, ja koska niin kuin sanoit, se on ihmisten kanssa tekemistä. Ja mutta siis ainahan sitten pois se pitäisi ja ehtii enemmänkin. Ja tuollaiset mielikuvat, niin nehän ei muutu hetkessä, että ne on se pitkään prosessi. Mutta yksi asia on kuitenkin, mitä aina muistaa. HJK on aina ollut siellä, se on aina menestynyt, se on ollut stabiilisti. Siinä ei ole tehty sellaisia ylilyöntejä, että välillä mennään niin kuin näin ja näin. Se on kuitenkin, vaikka tulee pieni tällaisia, niin siinä on kuitenkin ollut tietty sellainen pysyvyys. Ja sitä brändistä, sitä menestyy ja siitä parhaaseen pyrkimistä ja sitä niin kuin voittamisen kulttuuria, sitä ei pysty kukaan kyseenalaistamaan. Aivan. Se on ihan totta sekin. Ja tämä on hyvä. Tämä oikeasti tästä, meillä on oikeasti tämän kun me ollaan stadissa ja me ollaan klubiin, niin meillä on vielä ihan hirveästi asioita, mitä me voitaisiin tehdä. Ja tässä on joku, muistetaan niin kuin inspiroiva silleen tämä seura, että tässä on vielä, niin kuin, kun ollaan tässä, meillä on niin, kuin niin paljon vielä mahdollisuuksia. Kyllä, ovet on auki. On. Ja se vaatii tietenkin, mutta sekin on hirveän tärkeä muistaa, että strategiakin vaikka, niin se on myös hirveän paljon sitä, mitä ei tehdä. Eli että jos me yritetään tehdä kaikki, niin se on varmi tapa epäonnistua. Et valitaan että joukkojen rakentamista, me ollaan valittu tietyt asiat, mitä me tehdään joukkojen kanssa, mitä me tehdään niin kuin, olosuhteissa, fanien kanssa, mutta me tehdään nämä asiat nyt. Ja sitten katsotaan, että jos siellä pystyy lisää sitä asioita jatkossa. Mutta myös se, että jos yrittää tehdä kaikkea ja miellyttää kaikkea, niin se on varmin tapa, että siitä tulee sellainen rosolli, että sitten ei syö kukaan. Jokaiselle jotakin on, ei mitään kellekään. Se on just osa näin. Ei, mutta siis näin se on. Sellainen, niin kuin, mun mielestä sekin vaatii sellaista herkkyyttä niin kuin kuunnella, että kyllä kuunnellaan, sitten todetaan, että joo, varmasti näin on, mutta nämä asiat on sellaisia, että me nyt pystytään vaikuttamaan, meidän kannattaa olla, koska niillä on, niin kuin, ja sitten katsotaan, tunnistetaan vielä, että siellä on paljon asioita tekemättä. Osaatko sanoa jotain konkreettista esimerkkiä tämmöisestä, mitä nyt on päätetty, että siirretään Hamaaseen tulevaisuuteen? Hamaaseen tulevaisuuteen. tai ei Hamaaseen tulevaisuuteen, tunnistetaan niin kuin ne asiat, vaikka niin kuin osa liittyy sellaisiin instansseihin, joissa meillä on mukana, vaikka Veikkausliiga. Mä en turha niin kuin motkottaa niistä asioista, joilla me itse vahdetaan mitään. No siellä on lukuisia, mutta ne on aika pieniä, mutta sitten on todettu, että tällaisia, että me pystytään nyt laittamaan vaikka pelaajan ravintoasiat kuntoon, tehdään se. Nyt me pystytään vaikka tehdä stadionilla remonttia, niin tehdään se niillä osin, kun meillä on lupa tehdä. Ja ne tehdään silloin, ja sitten ajatellaan, että joka vuosi pystyy tuomaan 2-3 tällaista juttua, niin on hyvä, koska silloin kun me tulin 6 vuotta sitten, niin mä otin kuvia stadionista, ja jos katsotaan nyt meidän stadionista 6 vuotta sitten, niin se on ihan erilainen. Se on ihan erinäköinen. Siinä on aika radikaali ero, vaikka se ei välttämättä tunnu siltä niin kuin arkipäivässä. Se on tuommoista hidasta kehitystä. Se on hidasta kehitystä, mutta sitten kun ajatellaan, että jos me saadaan vielä sieltä, niin kuin saadaan porttijärjestelmät, vessat, kaikki ne palvelupisteet niin kuin joka vuosi pikkasen paremmaksi, niin silloinhan meillä on niin kuin, mä tiedän, että se tulee hitaasti, niin se ei tule siellä kertarysäksi, että joku sanoo, että vau. Mutta nyt pitää tehdä myös siinä resurssien puitteissa, mitä on. Ehkä muitakin instansseja kunnioittaa. Kyllä. Niin, tällä kaudella päästiin jo Karjalasta eroon. Se on plussa. Niin. Mutta hei, vähän viittasitkin tuossa jo tuohon, että kannattajia yritetään kuunnella ja niin edelleen. Niin mikä on sinun näkemys siitä, kuinka paljon seuraa loppujen on tullut vastaan esimerkiksi klubitaidon kanssa? Kaikki on suhteellista. Että jos mä vertaan esimerkiksi niitä seuraa, missä mä oon ollut aikaisemmin, niin paljon. Eli niin kansainvälisesti niin että se saa edes yhteyttä käytännössä niin kuin jo seuraan oikeastaan kehen vaan. Että kuka tahansa teistä pysyy, niin aina meistä löytyy kuuleva korva. Kaikki rekisteröidään, kaikki kuunnellaan. Yritetään vastata kaikkeen, niin pystytään. Kaikki ei pysty toteuttamaan, mutta aina varmasti voi tehdä enemmän. Ja me otettiin palautetta vastaan, mikä on tullut, niin,
niin sen mukaan ehkä pikkasen paremmin, mutta tekemistä selkeästi vielä siinäkin on. Että, mutta nyt jos ajatellaan, että sieltä tulee erinäisiä yhteydenottoja, niin ehkä se ongelma myös on se, että miten tavallaan järjestäytyy niin, että me tiedetään, että se on just se yhteydenotto, mitä kaikki siellä haluaa. Niitä tulee niin monta eri kautta, että välttämättä aina ei tiedä, mikä on se päädyn tahto ja mikä on niin kuin yksittäisen henkilön tahto tai ryhmittymän tahto. Meillähän käsittääkseni on joku toimistotapaaminen tässä tulossa. Joo. Mutta ainakin esimerkiksi nyt, kun joku sanoi, että halutaan sinne ylös joku iso banner, on fine, halutaan kaiden, fine. Heti kun, no maailman helpommat järjestää, jos meillä on vain tieto siitä ja se tulee sellaista, että me tiedetään, että se on kaikkien teidän tahto, niin toihan on, ei ole mikään niin ongelma järjestää. Että se on ehkä sellainen, jossa meidän molemmin puolin on vielä tekemistä, että löydetään ja tavallaan se tapa, että kun teiltä tulee vaikka sieltä maili sieltä päätyy. Niin se on just se teidän tahto. Niin silloinhan se on hirveän paljon helpompi toteuttaa. Että kun ne tulee yksittäisenä, niin niitä ei oikein osaa sanoa. Että jos joku lähettää mun Facebookiin, niin todennäköisesti mä katson sen vasta kuukauden päästä. Siellä on kaikki mun kännitilitykset. Ei siinäkään mitään vihreää. Sitten paitsi sähkin on sellaista, putissa on sitä. Sitten keskustella, sitten pitää heittää. Kaikki vielä sellainen kuva, että mä olisin lähtenyt kännitilitykseen. Mitä ne oli ne suunnitelmat? Se on varmaan ok, jos mä laitan ne mun Twitteriin ne sun kännitilitykset. Kyllä ne pitää ne julkaista jonkun kirjan muodossa. Mä en koskaan pahastu, jos eikä nyt tarkoita, mutta yleisesti, koska palautetta tulee monenlaista. Se tulee vastuusta joukkoja tai se tulee muuta, niin musta ihan kuulee. Mä luen ne ja jos on jotain, mikä kokee, että sillä pystyy tekemään asiaa tai muuta, niin mä yritän vastaa. Ja se on ihan ok, kyllä minä aina luen ja mietin ne hetken. Se on muuten itse asiassa, mitä sanoit tuossa aikaisemmin, että se on sellainen juttu, viittasi aikaisemmin siihen, että klubi oli jotain ja sun muuta. Se on yksi sellainen asia, mikä minusta on selkeästi parantunut, se, että nykyään jos sä laitat toimistolle mailia, niin sieltä oikeasti tulee joku vastaus. Ei, mutta oikeasti 5 vuotta sitten se ei oikeasti ollut näin. Pitää paikkansa, kyllä siis, me ollaan siitä puhuttu paljon, että me halutaan vastata ja välillä yritetty, että et vastata siihen vielä paljon nopeammin, mutta kieltämättä sen tulee paljon meille. Mutta siis, niin. Ja siis se on ihan varmaa, että fanit tulee kuulluksi ja meidän pitää tietysti osoittaa se monelle eri tavoin, että kyllä mä kieltämättä niin on paljon asioita, mitä tehtäisiin varmasti toisin, mutta nekin on ollut meille oppimiskokemuksia, että kun ajatellaan, että on asioita, jotka niinku jälkeenpäin todettiin, että no tämä meni nyt ihan niin kuin metsää. Sitten on nostettu vaikka käsillä, että tämä meni metsään ja ei sitä ruvettu parantaa. Siitä sitä. Niin, mutta nyt se on näin. Sitten se on vaan niin kuin, silloin, kun se juna on mennyt jo, sitä on mahdoton tehdä ja sitten sitä totta kai niin kuin ymmärtää, että vaikka joku, en tiedä mitä me puhuttiin tänään, vaan kun käytiin läpi, niin se oli montakin asiaa, kun todettiin sitten, että nämä meni metsään, mutta ei muuta auta kuin nostaa käsi ylös, tämä meni metsään ja sitten ensi vuodessa parannetaan. Se on ihan selvä asia, että tekemällä myös oppii, mutta jos ei sitten osaa kuunnella, niin sitten ei kyllä oppikaan. Kyllä. Yksi asia, mistä mä ihan pakko kiinnistää, on nämä fanituotteet. Miten tämä voi oikeasti olla näin vaikeaa? Siis ihan oikeasti tämä on ollut vuodesta toiseen se sama juttu, että me ollaan tämän kaikkien kanssa oikeastaan jutut ihan samaa, että tämä on niin kuin ihan käsittämätön juttu, että haluttaisiin vain yksinkertaista ja ns. Normaalia tavaraa. Niin. Oletteko te laittanut Sarille siltä viestiä? Ollaan Sarin kanssa ihan henkilökohtaisesti puhuttua. Sinänsä niin kuin, varmasti pitää katsoa. Mä uskon, että meillä on niin kuin hirveästi tekemistä silkipuolelle ja se potentiaalihan on äärimmäisen hieno. Nyt me ollaan nähty jo pelkästään sillä, että siellä on kuitenkin yritetty kiinnittää huomiota. Vaikka ei välttämättä, niin jos ei ole aina osuttukaan oikeaan, niin esimerkiksi viimeisen 2 vuoden aikana niin fanituoten myynti on 6-kertaistunut. Että varmaan joku asiat ainakin on mennyt parempaan suuntaan. Meillä on Megastoremeja, me tultiin katutasoon sieltä Norsulutornista. Sekin on tässä, että se on oikeastaan helppo 6-kertaistaa. Niin muutama vuosi sitten ei huiveena, vaikka yritti ostaa, niin sinä se
Se on ollut ihan totta sama, mutta yleisömäärissä, niin kyllä mekin uskotaan siihen, että me pystytään niin iso loikka ottaa, jos me tehdään asiat paremmin. Ja meillä on aika vähän ihmisiä töissä ja vähän käsiä, että ehditään tehdä ja osa, mutta mä en halua selitellä, se on ihan, se on ihan selvä asia, että nämä on asioita johonkin, niin kuin, että koko tämä B2C-sektori, jossa mä uskon, että me ollaan kuitenkin parempia kuin aikaisemmin, mutta olemme tarpeeksi hyviä, niin ei varmaan vielä olla, että meillä on ottelutapahtumassa fanien palvelussa, yleisöpalvelussa ja fanikamoissa paljon niin kuin asioita, joita tehdään, mutta sitten se olisi huolestuttava, jos meidän suunta olisi väärä. Tiedätkö, että me mennään väärään suuntaan. Että... Mutta siis se mua ihmetyttää itseäni vaan tuossa se, että sen ei luulisi olla niin vaikeaa tehdä vaan ihan peruskamaa. Siis ihan oikeasti, mitä mä tarkoitan. Että, siis ihan niin kuin perus yksivälistä luokalla suurin piirtein. Yksivälistä luokalla. No siis, anyway. Mutta et sä et halua sitä pinkkiä, mitä sä olit tilannut monta meillä. Mä en niin talousalusilla. Mutta no, meiltä on päädyltä jotain omia skeidoita vasta, se on muuten oikeastaan niin kuin vähän johtuen siitä. Se on hyvä. Ja on niin pettynyt noihin virallisiin. Mutta mä otan palautteen vastaan, voin vähän katsella sitä. Ja tota, niin kuin sanottu, tämähän on dialogi aina, että tota, fanien ja asiakkaiden kanssa ja tietenkin sen kautta, että me totta kai yritetään saada silläkin omamme takaisin, me uskotaan, niin, että se on meidän... Mutta mä uskon, että se on taas sellaisia juttuja, missä se oma tulee aika helpostikin takaisin. Joo. Uskon. No, joo. Oletko eri mieltä? No, kyllähän siis ilman muuta, sitä mä kiellän, etteikö B2C, eikä koko asiakkaat ja fanien palvelijan, niin sehän ei ole, sehän on tota, se on seuran ja kulttuurin kannalta se, minkä takia me ollaan urheilu, ja sitten se on se, mikä niinku isossa kuvassa on niinku tosi keskeisiä asioita. Mutta niinku eihän se liiketoiminnallisesti pääsylippujen myynti ja painikaman myynti seuralle on ollut koskaan hirveän tuottavaa, mutta ei se pidäkään olla päätä. Meidän pitää saada tarpeeksi paljon ihmisiä ja saada se tunne, joka sitten muuta kautta saadaan siis takaisin. Siinähän se on, että ei voi tavallaan ehkä ihan suoraan tuijottaa vaan pelkkien numeroita. Niin kuin mä sanoinkin, mutta kun sanoit näin, että se on helppo kasvu, niin sitä se ei ole. Sitä se ei ole. Omien saaminen takaisin yleensä jos ottelutapahtumasta on käytännössä hyvin vaikeaa. Että vuoden aikana yli puolet ottelutapahtumasta on taloudellisesti tappiollisia. Reilusti yli puolet. Se ei ole niin itsestäänselvyys, että tota, miten hommat toimii. Aivan. Tästä lyhyellä aasinsillalla mä hyppään sellaisen, mitä mä oon pakko kysyä, tuota, niin kuinka suuri pettymys toi, että noin euromatsit myi niin huonosti? Se oli ihan järjettömän iso pettymys ja se on paljon, sieltä on tosta aika tarkkaa, siinä on monta syytä. No, yksi, lippujen hinnoittelu epäonnistui täysin, siinä mentiin mettään, mutta sitten kun se juna on mennyt, sitä ei voi enää korjata, koska silloin se olisi tavallaan niin kuin väärin niitä, koska on nostaneet jo niin kuin kaksi ottelun alkamisajankohtaa, jolle me ei vaihdettu yhtään mitään. Et sitten yritettiin kaikin mahdollisen suomalaisen delegaatioon niin vaikuttaa, mutta se ei ollut meidän käsissä. Ja kun televisioidaan tulee myöhään, niin valitettavasti meidän kulttuuri ei ole sitten ehkä sellainen. Ja kolme, niin ehkä meillä oli jotain muitakin asioita, mitkä ei siinä enää ehditty. Että se on kuitenkin tuollaiselle pienelle organisaatiolle, kun yhtäkkiä tulee 20% enemmän töitä kaikille ja yritetään pysyä siinä mukana, niin tehdään ehkä liiankin kirjaimellisesti koko se UEFA-katalogi, niin se on aika iso oppimisprosessi ja varmaan, tai siis ei varmaan, vaan täysin saletisit, että tässä monta asiaa eri lailla ollaan nyt jo mietitty, että miten tehdään esimerkiksi noiden karsintapelien hinnoittelut ja muut, jotta ne niin kuin varmasti on sellaisia, että ne osuu kohdalleen, niin. Mutta se oli, mut toisaalta niin sekin on niin kuin, ne tehtiin jollain perusteella sillä hetkellä ja nyt ollaan opittu siitä ja urheilullisesti niin mun mielestä me kasvattiin sen kilpailun aikana, että jos mä olisin aloitettu kahden voitolla, niin siitä se olisi muuttunut ihan eri lailla. Mä olin just tulossa siihen, että sinänsä todella voinut. Tuurihan niin tuossa mielessä kävi siinäkin, että se alkoi niin vaisusti. Se alkoi vain, me aloitettiin vaisusti ja me tultiin hitaasti vasta mukaan. Ja kaikki varmaan muistaa, minkälainen fiilis oli torjunnan köpispelien jälkeen. Niin sehän oli aivan huikea juttu ja kylmät väreet tulee vieläkin. Ja jos se olisi ollut eka peli, niin
ei ole tarvinnut paljon miettiä, minkälaisen mainoksen laittaa, mutta turha sitä jossitella. Ei, me pelattiin siellä, mä oon ylpeä meidän joukkueesta ja myös organisaatiosta, että aika vaikeassa tilanteessa jokainen vehdy paljon. Mm. Ja se on tärkeä asia, että ensimmäisiä kertoja, kun tekee asioita, niin ei aina osu askel lankulle, mutta turha jäädä jossittelee, että meillä jää kuitenkin hyviä asioita paljon siitä käteen, mutta nyt pitää vaan rakentaa niitä päälle ja oppii tietenkin. Kyllä. Niinhän se tässä päätötehdessäkin on, että epäonnistumista. Nyt meillä on 3 kamaria, teillä on mikseripöytä, 2 mikkiä, 8 tuolla niinku tuollaista niin AV-ihmistä ja muuta taustalla. Tämä on aika high budget juttu, että jos ei täällä tule jotain Oscar-kamaa, niin aika ihme homma. No, mutta mä luulen, että me kaikki tiedetään se, että olisi hirveän helppo tehdä, jos olisi niin kuin kaikki mahdolliset pelimerkit käynnissä, ja silloin tekisi itsekin eri lailla. Se on ihan selvä asia. Aina sitten joutuu vähän tekemään kompromissin sen kanssa, mitä haluaa. Just näin. Me ollaan Suomessa jalkapallossa siinä tilanteessa, me joudutaan tekemään liikaa kompromissia. Oli sitten jonkun rakentaminen, oli sitten pelaajien valmistautuminen, tai päätty TV, tai katsojen palveleminen. Homma sitten kunnolliset ihmiset tekemään päätöteivät. Niin, mä tarkoitin, että nämä kamat on ihan hyvä, mutta nämä henkilöt on aika oppilaa. Onko päätöteivässä tasaista siirtoikkunaa? Saisi mennä kaupattua. Joo, kaupattua. Kasvattaa. Ei, mutta siis näähän on tärkeintä osa sitä jalkapallokulttuuria ja muuta, että tulee myös omaa materiaalia, muun muassa HJK-pääty on ansiokkaasti tehnyt, oli sitten Pääty TV tai muuta, niin kuin, ja niihin se kuuluu, että alakulttuurit sisässä niin, ja omat yhteisöt yhteisön sisässä, niin on ihan, nehän on niin kuin niitä, mitkä tuo sitä kokonaisuutta isommaksi. Sitten kun niitä on tarpeeksi, niin silloin me ollaan aika pitkällä siinä, mitä me halutaan olla. Ja me ollaan täysin vakuuttunut, että meillä on niin kuin kaikki mahdollisuus luoda niin hyviä juttuja, että on monella eri tavalla sä oot kuullut tähän HJK:hon ja tulee erilaisia yhteisöjä. Että sä voit 3-vuotiaasta senioreihin sitten jollain lailla liittyä ja tuntea, että tää on ihan kiva paikka olla. Hei, odotan loppuun vielä semmonen, että mikä on sun visio siitä, että missä oltais sanotaan 5 vuoden päästä? Sanoit, että sä olet 5 vuotta ollut. No, mä tiedän, että meillä on paljon ihmisiä, jotka ei lopeta niin kauan, kunnes me ollaan siellä, missä meidän tavoitteet on. Ja mutta mikä se konkreettinen? Mä pikkuhiljaa tulossa siihen. mä voin kuvailla sitä monella eri tavalla. Ja joku sanoi, että se on pohjoismainen suurseura. Me ollaan monella tavalla pohjoismainen suurseura. Meillä on paljon asioita, mitä pitää tehdä paremmin. Kyllä mulle se kuitenkin se juttu on, että kun mä näen, että mä näen vaikka otsikko Hesarin urheiluetusivulla, että onnistuneessa europelissä niin Eero Hyökyvirta tuli paikkasi hyvin ulkomaille myydyn Lukas Lindmanin. Silloin me ollaan onnistunut aika monella täpötäydellä Sonera-stadion. Silloin me ollaan onnistuttu aika monissa jutuissa. Meidän oma juniori pääsee eteenpäin urallaan, meidän oma juniori korvaa se. Meillä on täpötäydellä Sonera-stadion ja pärjätään Euroopassa, niin silloin me ollaan aika lähestyä, mitä me halutaan olla. Että toi ehkä saa mielikuva, minkä niin kuin itse ajaa eteenpäin. Että kun siellä taustalla on aika paljon juttuja. Että sulla on hyvä juuri, että sulla pitää tarpeeksi olosuhteita ja tarpeeksi täyspäiväisiä valmentajia. Me ollaan täytyy ihan käsittämättömän paljon tämä, että asiat eteen. No sitten, että meidän tulee tähän, koska ilman muuta. Mä olisin todella tyytyväinen, jos mä edustusjoukkueesta, niin 75% on Suomen junioreita. Siihen me pitää tähtää, että jossain vaiheessa meillä on mahdollisimman paljon niitä. Ja se, että me ollaan onnistuttu luomaan menestystä, joka on myös kansainvälistä, ja se, että meillä on niin Sonera Stadion täysin. Ja silloin nämä kaikki on vaatinut ihan hirveän monta asioita osumaan oikealle. Et me ollaan, tarkoittaa sitä, että me ollaan onnistuttu löytää meidän kohderyhmät, keskustelee niiden kanssa. Onnistuttu urheilussa luomaan sellainen joukko, että pystytään pienillä resursseilla kamppailemaan isompia vastaan ja menestyksekkäästi. Niin silloin me ollaan mun mielestä siinä, missä mä haluan olla. Ja mun mielestä se on täysin mahdollista. Me ollaan
sanotaan niin joita askelia otettu siihen suuntaan. Se on meidän edellytykset tällä hetkellä olla siellä 5 vuoden päästä on huomattavasti isommat kuin oli vaikka 5 vuotta sitten täällä. Siitä on kyllä helppo sehän olla samaa mieltä. Mm. Onko tämä ollut tylsää muuten? Asiat 3. kun klubi voittaa joka vuosi mestaruutta. Ei, mä dikkaan huolittamisesta ja mä lopetan ennen kuin tavallaan tosi, hei, tulee joku vuosi, kun joku muu polonen voittaa sitten sen kerran mestaruuden. Silleen muuhan, mitä joku vuosi se tulee, kaikille tulee. Mutta sitten me pitää taas seuraavalla olla. Ja se tärkeä, mitä me ollaan nyt saatu aikaiseksi, on se, että meillä tulee huono vuosi, me ei jouduta tinkimään meidän toiminnasta. Ei se tarkoittaa sitä, että me pystytään edelleen tekemään valmennusta, taustaa, joukkueen rakentamista samalla lailla, kuin on tehty aikaisemmin. Koska me ollaan terveellä pohjalla. Me tehdään joka vuosi meidän liiketoimintasuunnitelma perustuu siihen, että meillä on tukitoimintoja, jotka auttaa niin, että me pystytään tekemään hyvä joukkue. Hyvä tausta, hyvä organisaatio. Eli me ei koskaan, meille toivotaan budjetteja, me ei eletä yli varojemme, eikä me eletä sellaisessa maailmassa, jossa yritetään niin kuin, tehdä sellaisia loikkia, jotka on niin kuin liian riskejä tämän seuran kannalta, koska tämä seura on kuitenkin se tärkeä. Mm. Sekin on nähty monta kertaa, että suomalaisessa budjetissa niin. Niin. 30% jotka on pelannut, 30% seuraus, jotka on pelannut Veikkausliiga, niitä ei enää ole olemassa. Se on aika surullinen. Se on surullinen. Että ei meidän niin kuin meidän murheellisten lauluemaa, tämä suomalainen Suomi, niin ei tämä niin kuin, se mikä pohja jalkapallolla annetaan, niin se ei kannusta siihen, että seuratoiminta on helppoa. Mm, mm. Se helppoa tämä ei ole, sen mä voin sanoa. Se mä uskon. Ja toisaalta, niin kuka tässä mitä helppoa haluaa. Tämä on hyvä, tässä kun tekee hyviä juttuja, niin saa hyviä asioita aikaa. Sitten välillä kun menee mettään, niin sitten ei muuta kuin uudelleen haarit jalkaa. Ja kohti seuraavaa mennessä. Niin, se on just tasan näin. En mies pitää ollakin, että jos jää murehtimaan, niin se on pitää oppia epäonnistumisista ja sitten pitää katsoa eteenpäin. Sitten toisaalta niin kun on mahdollisuutta kehittää toimintaa ja sekin pitää uskaltaa tehdä. Tämä maailma on muuttunut, futis on muuttunut, me pitää tulla pois sieltä poteroista. Me ollaan keksitty aika paljon uusia juttuja, millä me pystytään luomaan niin kun resursseja tähän toimintaan. Mm. Mä sanoin, että kun kausi alkaa, niin mä väitän, että meillä on sellainen joukko, joka on jolla on kaikki mahdolliset uusia se, mitä viime vuonna tehtiin. Okei. Ja mitä se oli 2 viikon sisällä odotetaan uutisia? Kyllä mä uskon, että 2 viikon. Kyllä mulla on aika hyvä fiilis, että ne nimet, jonka kanssa me ollaan pitkälti sovittu asioista, niin konkretisoituu. Joo. Hei, Aki, nyt me istutaan tässä hierontapöydällä. Otetaanko vielä onnellinen loppu tähän? Kohta päästään uuteen kauteen ja kaikki viimeisetkin päätöläiset ja kaikki muutkin tietysti käy hommaa kausaria. Se olisi kyllä hyvä. Hieno kausi. Meidän iso tavoite on, että tänään vaan nostetaan kausikorttilaisten määrää, koska se on se meidän kaikkein tärkein ryhmä. Ja nostetaan yleisömäärin myös ja meillä on iso kasvutavoite. Me tarvitaan jokainen ihminen mukaan, tarvitaan jokainen ihminen ottaa kaverinsa mukaan. Ja me yritetään luoda omalta osalta, että ottelutapahtuma on hyvä. Sitten lähdetään tänä vuonna. Niin kuin vähintään se 4-5 peli on lähes loppuun nyt. Aivan. Ja kaikki muistaa se, että sinä olet jalkapalloklubi. Se on just näin. Se on itse kiinni, että se sinne himaan pelaa pleikkaa vai tuu se sinne paikan päälle ja kannustaa ja elää mukaan. Niin se. Mut hei, ei siis se kummempaa. Me jäädään odottamaan kauden alkuun ja tässä tulee varmaan jonkinnäköisiä uutisia meidänkin puolelta ensi kausia liittyen, mutta joo. Ei niistä se enempää tässä vielä. Mutta hei, kiitos. Thanks. Jäädään venalle. Thanks.